sinne. Miksi sä oot täällä ylhäällä? Voi. Miten hertaista. Otas tästä kautta. Varovasti. Aika musta. Siellä on kuulu. Minunko otat valokuvan siitä? Otin jo. Kato, se kimmeltää se kuulu. Mm-hmm. Se on jotakin kimmeltää. Miksi olet näin ylhäällä? Tästä saa paremmin kuvattua. Miksi aina pitää ottaa kuusta kuvaa, kun saa valvoa? Jaa. Mitäs kun mun pori? Ei. Mitäs? Ei me yhden lähellä mun pori. Lähettäisikö menee? Lähettäis. Joku on sinulle kuuri. Miten kalvoivikin, jos alkaa kauaa palelee? Olethan vähän, kuvataan vähän matkaa tätä kuuta. Mä en nyt anna, mutta jos sä vaan haluat, niin ei tuppaan, jos sä haluat. Oota vähän. Vähän maisia niitä. Oota vähän, niin kohta katsotaan maisia. Mä olen siellä alla.